miltä näyttää aamu palkkapäivänä? No niin, tervetuloa TLDR kolmoseen Too Long Didn't Read. Tämä sarja on niille, jotka ei itse jaksa lukea uutisia, mutta haluaa kuitenkin jollain tavalla pysyä tässä maailman menossa mukana. Aloitetaan saman tien ja hoidetaan tää ehkä raskain pois alta. Nyt on semmonen aihe, mikä aiheuttaa naamapalmuilua ja oikeastaan jopa pientä mun uskoni menetystä ihmiskuntaan, koska no, väkivalta ei ratkaise mitään. Helsingin asema-aukion tapaus. Te olette varmasti kuullut tästä, mutta mikä se homma siinä sitten loppupeleissä oikeasti oli? No, 10. syyskuuta Suomen vastarintaliike oli pitämässä jöötä Helsingin asema-aukiolla. SVL on siis uusnatsi Poppo, joka ajaa täys valkoista Suomea. Rassismi Poppo katsoi sitä miltä suunnalta tahansa. Helsingin Sanomien mukaan SVL myös palkitsee omia jäseniään oman pisteytysjärjestelmänsä mukaan. Herää kysymys, mistä saa isoimmat pisteet? Ja no, siitä, että jää poliisille kiinni. Mitä? En ole mikään ammattilainen tämmöisissä poliisille kiinni jäämisissä, mutta mä oon jotenkin ymmärtänyt, että sitä ei pitäisi tapahtua. No, kuitenkin mitä siellä tapahtui oli se, että 28-vuotias mies ohikulkumatkallaan meni sitten vaihtamaan muutaman todennäköisesti kärkkään sanan näiden jäsenten kanssa ja tämän jälkeen sylkäisi heidän eteensä. Tapahtumat itse kiistävä ja SVL:n aktiivi jäsen Jesse Torniainen lähti sitten juoksemaan perään, potkaisi 28-vuotiasta miestä rintaan siten, että hän kaatui ja löi päänsä maahan. SVL:n verkkosivuilla julkaistiin nyt jo bittiavaruuteen kadonnut video, jonka loppupuolella näkyy maassa makaava veripäissään oleva mieshenkilö. Kyseinen heppu vietiin sairaalaan ja hän pääsi sieltä viime viikon torstaina pois. Perjantaina hän kuitenkin hakeutui itse takaisin hoitoon aivoverenvuodon takia ja menehtyi kello 10 perjantai-iltana. Torniainen on otettu kiinni ja tosissaan kiistää itse tämän pahoinpitelyn ja no, tässä tapauksessa kuoleman tuottamuksen. Jäbällä on useita pahoinpitelytuomioita, niin ehdollisia kuin ehdottomiakin menneisyydessään. Semmonen oma kommentti tähän täytyy sanoa, että helvetti, koska te ihmiset tajuatte, että viha synnyttää vihaa. Jaha, no kakkosena meillä ei oo ehkä ihan niin hyviä uutisia, mutta ei ihan noin raffeja kuin toi äskenen. Tiistaina kävi ilmi, että Tiistaina kävi ilmi, että Brangelina nimeä kantava kaksikko on eroamassa. Kyseessä on siis tietysti Brad Pitt ja Angelina Jolie. Mä oon itse pitänyt tätä aika kauan semmosena goals-parisuhteena. Ja no nyt ei näytä kauhean hyvältä. Tässä on myös pikku twisti. TMZ uutisoi tällä viikolla, että Los Angelesin poliisi tutkii viime viikon keskiviikkona tapahtunutta härdelliä. Brad Pittin väitetään siis käyttäneen niin fyysistä kuin henkistäkin väkivaltaa omiin lapsiinsa, sekoilleen lentokentällä ja muun muassa koittaneen varastaa tankkiauton. Oot sä järkyttynyt? No ei hätää. Tällaista ei ole siis tapahtunut ja nyt TMZ näyttää idiootilta. Ero kuitenkin on todellisuutta. Koko väkivaltajuttu paljastui siis ihan täysin höpöhöpöksi, niin joku saattaa miettiä, että miksi mä valitsin tän uutisen. Jos rupeat pohtimaan sitä, että kuinka monta ihmistä tavoitti se, että Brad Pitt läiskii lapsiaan, ja kuinka monta ihmistä tulee tavoittamaan se, että oho, eipäs läiskikään. No mutta, mä infoon teitä varmasti, jos tää asia saa uusia käänteitä. Viimeiseksi otetaan vähän positiivisempi uutinen. Mark Zuckerberg, eli köyhä nörtti, lahjoittaa viimeiset shillinkinsä pois. Tai siis, no, Mark Zuckerberg on siis Facebookin isä ja rahaa on millä mällätä. Jäpä päätti vaimonsa kanssa, että diiiuum, nyt pistetään pyörät pyörimään. Ja he aikoo lahjoittaa seuraavan 10 vuoden kuluessa 3 miljardia dollaria hyvän tekeväisyyteen. Tuo 3 miljardia on vähän semmonen luku, että sitä ei ihan tavallinen tallaaja välttämättä ymmärrä. Mut
tämmösiä ala-aste matemaattisia laskuja tein tässä, että laitetaan tää homma perspektiiviin. Se, että me suomalaiset saatais samankokoinen potti lahjoitettua hyvän tekeväisyyteen, se tarkoittaa sitä, että jokainen meistä, niin vauva, vaari, anoppi ja äiti, joutuisi laittaa 500 €. Jokainen, 500 €. Että me saatais mätsättyä ton yhden parin. Lahjoitus, oh my lord, 3 miljardia. No, mitä tällä rahalla sitten saa? No, muun muassa San Franciscoon ollaan perustamassa tutkimuslaitosta tappavia tauteja kuten Ebola, Zika ja HIV vastaan. Markin ja hänen vaimonsa Priscillan tavoitteena on siis hävittää kaikki kuolettavat taudit maan päältä vuoteen 2100 mennessä. Toivon todellakin, että olen todistamassa. Mä purpura panteri. Siinä se oli. Tämän viikon TLDR ja ensi perjantaina nähdään taas. Hei, et tajukaan kuinka paljon ne peukut auttaa ja se on sulta vain yksi klikki, eli please motherfucking do it. Mulla on ollut tapana sanoa, että jos tilaat kanavan, niin teen tän ensi viikolla alasti. Mutta joku kommentoi, että älä sano sitä enää. Niin mä aion sanoa sen. Tilaa kanava, niin teen tän ensi viikolla alasti. En oikeesti.